Ah, siinä on joku. No, siinä oli kaksi. Varmaan mä hävisin ton. Last player standing. Mitä pitu? Okei, then. Oh my god, nää on nolo fight. Menossa. Look your enemy in the eye. Osuin kaksi kertaa Keijoo, Keijoo osui kaksi kertaa muhun, sasu päähän. Mitä tuo äsken tappoo? Oho. Mitä vittu? Mä en vaan se seisoo katkoa sitä chamberia. Se chamber tullu enää sieltä. Miten se granaatti pysähtyy tohon? Ei, se sille et slapsi. Ah, mä oon se törmäsäkin tyyppi. Ei vittu. Mä pelaan ainakin paljon taas tavaraa. Mulla on ainakin full buy. Kaikki abilityt. Ok, mennään sit sinne. Tää edes haas on okei. Ei varmaan osaa arvoa, että tulee uudestaan tänne. Ei ehkä. Hyvä ruusu. Hyvin ammuttu pää. Aini säästi. Niin menee vaan tuli niitten edellisiä raunden aseella. Kyllä ainakin oli Phantom. Joo, sillä Neonilla oli Phantom. Mut jollain niillä oli Spectre. Varmaan sillä chamberillä. Varmaan tuon reissinkin, kun sillä on noin paljon rahaa. Apua! Mulla on sika vähän heltyä. Ei mullakin. Mä sit ei kannata mennä pussaan. No, okei, okay, tehdään sitten. Toi Reina ei kato tänne. Okei, nyt mä lähden liikkeelle. Joo, se on spam, meidän spavnis. Okei. Okay. Oho, mä sain 3 tappoa. That is something. You're here. Oi vittu, no mä otan sen frenzy. No mulla oli vaan klassik. Pam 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 pam. No ko tulti. Nice, hyvä pikki.
Reinaa vähän damakee. Voiko se katsoa tonne ylös? Tohon ylös. Tohon ylös. No okei, okay, katsot siihen ylös. Oi, oi. Se tulee takaa se. Joo, ja chamber on tuo putkes jossain. Mä lähden hakemaan se. Mä lähden hakemaan sitä chamberia. Ai chamber tuli sieltä. Se tulee kanssa. No. Race. The plan is never mind. Just keep blowing them up. Mä heitin sulle aseen, Jorusu. Näkö, jää. Kiitoksia. Ole hyvä. Takkar, takkar. Oikeesti sen testin jälkeen mua on aivostuttanut koko päivä ihan koko ajan. No, sen tunne säilyy aika pitkään. Super arvoa. Kaivoksi sun nenää? No ei, siis se oli super. Tota, hellävarainen. Hyvä, että mä tunsin koko sitä tikkua. Jostain syystä mä tiedän. Ai vittu! Minkä se ruusu kattoi sinne? Mä katsoin, että sä katoit tänne, niin mä... niin mä sen takia mä edes katsoin sitä kulmaa. Oh! En mä katsoin. Sä katoit, mä näin, kun sä katoit tänne päin. Mä vaan olin, että ok. Mennä sä kätä. No, mä otettiin kiinni. Miksi sit tulit tänne päin? Hämäsit sit mua ruusu senkin kakkapylly. To play, let's play. Ai vittu, se on ihan vähän nopeampi kuin minä. Miten sä kuolit? Se okei, mutta tupakilla selkää. Bomb buddy out. You will not kill my allies. Niin ne on kuoli. Spike down mid. Reloading. Täällä olisi ulti. Täällä on myöskin vähän healthia. Kiertää aika kaukaa. Voi olla, että se juoksua ei nimittäin kuultiin. Saberilla on ulti päällä. Kohta pitää plänttää. Oi saatan. No nyt se ei enää plänttää enää. Ultis mitään muuta niin kuin erityistä sinänsä kuin, että se on vaan tollai... Se on parempi oppi ja tapot hidastaa. Se tekee tämän alueen. My advice, don't get shot. No ei oikeastaan mitään muuta. Need a drop. Thank you. Kun mihin me mennään? Tästä A-han. Tämä A on vähän...
Problematic. Pitikään se se opin, mikä Neonilla oli. Let's get this done. Katsotaan. Joo. Mä en edes osunut siihen. Mä olin just flashannut. Tulee toi granaatti. Ai vittu, se tuli kovaa sieltä. Kaavat vaikka tuli. Mä pysyn vähän nopeammin sinne saitille. Mistä näitä tietää mukaan, mihin me mennään? Mä tiedän. Ne pussaa aika kovaa sieltä. Mä pitkään odottaa siellä. Kukaan ei mene sinne saitille, niin ne ehti rotatuina. Minulla on aika paljon rahaa. Aha, mä oon väärästäkkaan. Ok! Vittuu, mä missasin mun shotin. Ne on osaitil. Joku defus, yritti defusa. Nice. Must you always play with your food? Mä voin flashää nähtävästi, kun mulla on tää joku heitti mulle tän pommin. Mä voin flashää tän nestin. Oi vittu! Joo, siellä on Neon nestis. Nestis on Neon. Mennäks Aalle? Silloin oppi. Ruusa, et voi jäädä tolleen, muuten se kurkkaa sua joka kerta. Sä voit myöskin vaan jäädä pitää jotain kulmaa. Ehkä se ne on jää sun loukkuun. Mä tarvin lähteä pussaan. Oi, hyvä. Ota täällä on aseita. Multasiks se vai? Siinä on maassa. Ai oho. No mä katsotin sen. Reisi ja saattaa olla oppi. Tai se saattaa usta oppin. Tehdään hiekkakakkuja. Bees on sitten valli. Tulee kaikki takaa. Onko? Joo, mä missasin mun shotin. Ahaa.
standing. No, vähän liian aikaisia aloitit sen ruususaamun. Last round in the half. No, me yritetään. Go, go, go. On rough. No, en tiedä, minne mun kuuluu heittää tää puukko täältä. On vähän vaarallista kurkkii tuolta. Ja täältä mä en saa heittää joku tonne defaulttiin. Mä heittäisin silti tuolta myös. Ahaa, mä tulikin sieltä. Mä vähän hidas tää meidän pussi täällä. No ei nää tuu tänne. Last player standing. No. Switching sides. Ne pelaa tosi aggressiivisesti ja ne saa siitä tosi paljon valuja. Me ei olisi ehkä pitänyt pelaa joku roundi silleen superpassiivisesti. Ja oikein mennä mihinkään sideen. Jäädä vaan kykiin. BL 2, raja siis 3. 2 kuoli. Vielä yksi. Vielä yksi. Mulla aika vaan. Chamber on midis. Me lähti elbowiin. Mulla on tosi vähän helttiä. One enemy remaining. Ei tuolla. Lähti kauas. Spike planted. Kitti kun toi juoksee. Arma tietää missä on tuttu kuitenkin. Joo, se on tuo. Enemy spotted. Last player standing. No mitä viittu, ammusit liikkeessä mun jalkaan, toko. Se ties, että on loo. Joo, se reissi ampui 85 Ei kyllä tää nyt tuolla longista kertaakaan. Joo, kyllä. Tätä on midi tai B. Vittu, että Reina lähtee taas jonnekin heiluun. Ajakin se on. Ah, ne sulki to. Onko? Ai, pylly joka. Joo. Ai vittu, mitä vittuu? Se tuli longista. Mä olin ihan hukassa koko roundi. Miten täältä onnistu tappaa toi, kun tää hyppäs? Remaining.
Oi. Tätä se niin kaikki muut paitsi ton vika. Katso longin. Longis 2. 77 keijoa 101 neonia. Sage kuollu. Longis. One enemy remaining. Spike down A. Spike longis. Se on se vitu putki. Joo joo. Keijo jossain. Keijo oli mid A. Niinku siellä alamäes. Jossain siellä alamäki. Mä oon vaan lähtenyt kysyä. Putkes. Joo, siinä oli vandaleit sun muit. Niin oli. Nahkainen kuu. Go, go, go! Oli siellä. Mä lähden uudestaan longista. En mä tiedä. Mä oon ajostuttaa. Clear to engage. Weapons hot. You want to play? Let's play. Bell. Okay. Ai vittu, ne on kaikki. Okei, jo takan ruut, keko. Okei, ei ollut kaikki. Vittu, mä asuin 101. Aha. Täällä on vittu stingeri. Tää oli meidän ostoroundi. Light shieldillä. Ois kuollut toi joka tapauks. Meillä Force. Ei, toi vaan osti sheriffi. Okei. Okay. No, jos mä saan tapon, niin mä saan full bind seuraava round. Koska toi Rein lähti pussa. Saa G101. Neon ja Sage on sit. On tuol. On siis aika. Joo. Vittu. Olipa noloa. Saanko mun tapo? Ei. No vittu. Mä tänne alle, mä eikö tänne Belsis. Ahaa, nyt kun me sit ostettiin, niin siinä on Sheriff ja Light sieltä. OK! Oi vittu pylly, no midissä ainakin chamberinen on.
Joo, on bella reissi. Ne on taas mennä siteille. Joo, sillä oli pommi. Oi, se näit ne on. Varmaan se pre-farsta. Oho, mun kautta peli. Nois. What? Best. Mä en tiedä, mun kautta peli yhtäkkiä. Mä taisin pääsin takas. Vikalle roundille. Ehkä. No. Mene peli. Ehtiinkö te ostaa jo? Joo. No, voi vittu, mulla on mitään. Aha. I need a reset. Last player standing. Spike planted. Fire in the hole. Mitä tekee? Vittu mua ammutaan. Oi toi Reina mua Reinalle. Tää ei tuntunut yhtään, että oli 13.5 vai mitä täällä. Mitäs sitten? Voidaan pelata aika lisää, jos ei muuta.